Seuraava kappale syntyy niin, että eräänä päivänä soittelin kotona pienoa ja tyttäreni kysyi, että mikä kappale tuo on. Sanoin, että ei tää oo vielä oikein mikään. Mutta kovasti miellytti se laulu ja sanoi hänelle, että hän saa itse nimetä kappaleen ja antoi sille nimeksi Pikku Prinsessa. Ja tämä on minun pienelle prinsessalle.